Suomalainen markkinointimaailma muuttuu pysyvästi. Analect on vuosikymmenen alussa New Yorkissa perustettu Big Datan hyödyntämiseen keskittynyt markkinointialan yhtiö. Runsaasti alan arvostetuimpia palkintoja markkinointidatan hallintakyvykkyydestä keränneen Analectin osaaminen on nyt kaikkien suomalaisyritysten käytettävissä. Olemassaolomme peruste on markkinoinnin johtamisen muuttaminen dataperusteiseksi. Asiakkaidemme apuna Suomessa on 40 asiantuntijaa. Heillä on käytössään markkinoiden kehittynein teknologia monikanavaisen datan analysoinnissa. Toimimme tiiviissä yhteistyössä Suomen ykkösmediatoimistojen OMD:n ja toinen PHD:n asiakastiimien kanssa. Yhdessä meillä on kyky kerätä ja yhdistää dataa nopeammin sekä tarjoilla analyysit päätöksenteon tueksi käytäntöön tavoilla, jota ei ole aikaisemmin nähty. Helppokäyttöisen ja selkeän Assembly-alustan kautta asiakkaamme pääsevät vaivattomasti kiinni kaikkeen käyttökelpoiseksi visualisoituun tietoon. Riippumattomuus yksittäisistä teknologia- ja datatoimittajista tuo Analectin asiakkaille mahdollisuuden hyödyntää vapaasti parasta tarjolla olevaa tekniikkaa ja tietoa. Tarjoamme asiakkaillemme miljardeja kuukausihavaintoja sisältävän ja jatkuvasti päivittyvän tietopankin suomalaiskuluttajien ostoaikeista. Tätä yhdistämme asiakkaan omaan tietoon. Meille datan omistajuus on tärkeä arvo. Kaikki mitä yhdessä luomme on sinun omaisuuttasi. Sinun datasi on sinun dataasi ja meidän datamme on myös sinun dataasi. Yhdistämme teknologian, analytiikan ja asiakasymmärrykseen vahvaan osaamiseen markkinoinnista ja sen automatisaatiosta. Meiltä saat liiketoiminnan tarpeisiin perustuvaa palvelua, tietoon perustuvan markkinointistrategian, harkittuja johtopäätöksiä sekä tiekartan entistäkin tuloksellisempaan liiketoimintaan. Olipa tähtäimessä sitten myynnin kasvattaminen tai asiakaskokemuksen parantaminen. Ole mukana muutoksessa nyt.